maailmassa on paljon ihmisiä, ketkä tarvii apua tai tukea. Ja jos mä koskaan niin kuin millään tavalla on pystynyt olemaan omalla työlläni tai omalla osaamisellani mukana, niin mä oon aina halunnut olla mukana. Ihmisten pienikin panos saattaa olla jollekin yhteisölle iso panos. Ja se, että se on sitä vastaan, että saat hienon design-esineen, saat hyvän mielen siitä, että sä oot auttanut. Mä lähdin mukaan tähän projektiin, koska musta on aina ollut kiva olla tekemässä hyvää ja auttamassa ihmisiä. Mä uskoin tähän projektiin heti alusta asti, kun mua pyydettiin tähän. Ja aika nopeasti meille tuli myös semmoinen niin kuin yhteinen sävel siihen, että mitä me haluttaisiin lähteä tekemään. Mulle tämä Peakin design kuvastaa vahvuutta elämän hankalien tilanteiden keskellä. Et vaikka elämä tuo näitä piikkejä matkan varrella, niin sä voit ottaa ne sun osaksi sun elämää ja tehdä itsestäsi vahvemman ja kertoa tarinaa niiden piikkien avulla itsestäsi. Mulle myös tämän pinssin design-prosessissa oli tosi tärkeää, että se ei ole pelkästään vaan joku kuva tai joku kirjain, vaan mä halusin, että se on mulle tyypillinen tapa lähestyä suunnittelemaan jotain, että se on myös monikäyttöinen. Ja mä halusin, että se on osittain myös koru ja myös yhdistelemällä näitä niin kuin vaikka kolme samanlaista korua vierekkäin, niin siitä tulee heti korumaisempi. Sitä pystyy käyttämään kauluksessa ja sitä pystyy käyttämään takin liepeessä yksitellen tai sitten monikossa. Ja sillä saa heti niin kuin designattua tai muutettua sitä vaatteen ilmettä myös. Että tässä on myös tämmöinen toinen lähestyminen niin kuin tähän käyttöön. Ja se oli mulle tosi niin kuin tärkeä osa sitä että, niin kuin suunnitteluprosessia, että me päästiin tähän lopputulokseen. Tämä väri kulta on ollut mulla ihan alusta asti mun designissa mukana. Mä tein mun ensimmäisen malliston mun äidin muistolle, jossa nämä kultaiset elementit oli kultaisia muistoja. Ja sen jälkeen tämä väri on pysynyt mulla hyvin vahvasti mun logon designissa, mun vaatteiden yksityiskohdissa ja myös mun ajatusmaailmassa. Et pieni pala tämmöistä kultaa aina muistuttaa mua. Esimerkiksi mun äidin menettämisestä ja että miten mä oon niinku säilytetty nämä muistot kultasina ja pitänyt itseni vahvana sen jälkeen. Et sen takia mä halusin myös tuoda sen tähän Peakin designiin, että se kuvastaa mulle myös semmoista voimakkuutta ja arvokkuutta kaiken tämän keskellä.